Moikka! Mä teen nytten harjojen esittelyvideon ja eiköhän vaan aloiteta. Me säilytetään meidän harjoja tällaisessa korissa. Ja me laitetaan tää siis seinään kiinni tollasilla pidikkeillä. Ekana on 2 tämmöistä samanlaista piikkisukaa. Ja tää toinen on vähän rikki, koska koira on sitä vähän syönyt, mutta ei se ole käyttöön haittanut. Ja me ollaan saatu nää jostain, eli ei tiedetä mistä nää on. Sitten on tällainen pölyharja. Tätä ei käytetä hevosilla, vaan meidän tallissa niinku seiniin ja vähän lattioihin ja karsinoihin ja tällaisiin. Sitten tällainen pehmeä harja. Ja tää on tämmönen ihan perus. Ja tää me ostettiin eurolla joskus kesällä. Sitten tällainen pölyharja, tai mikä ikinä onkaan. Onkohan tää pölyharja? En tiedä. Ja tää on tällainen, tossa on siis M. Ja tää on tämmönen, ja tääkin me saatiin eurolla. Sitten tääkin me saatiin tällainen, minkä tää on? Toi kumisuka. Sitten tällainen varsojen harja. Ja tää on oikeasti ihmisten harja, mutta me nyt käytettiin tätä tallissa. Ja tääkin on vähän käynyt koiran suussa, mutta ei oo käyttöön haitannut. Ja toi äskeinenkin me muuten saatiin kerran. Ja sitten on tällainen. Tää me ostettiin joskus Ideaparkista 3 eurolla. Ja tää on tämmönen pääharja. Tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsitte ja laittakaa ihmeessä kommentteja. Mut moikka!